Mugger kysyy, otatko sukupuolten välisiä palkkaeroja todesta? Ja otan, ja tämä on sellainen asia, mistä ei tarvitse väitellä, koska se on objektiivinen fakta. Nyt se siis aihe, missä, mikä on ihmisille ajatuksetasolla vaikeata, on se, että miten hahmotetaan kokonaisuuksia, mikä on yksilötarinaero verrattuna kaikkien asioiden kokonaiskuvassa. Eli jos joku yksilö tekee tiettyjä asioita ja onnistuu tietyissä asioissa, se ei tarkoita, että jos on kokonaisuudessa tilasto, että näin ei olisi voinut käydä. Eli me puhutaan laajalla yhteiskunnallisella tasolla siitä, että mikä on todennäköisempää ihmisellä. Esimerkiksi vaikkapa Yhdysvalloissa, joissa tuloerot on paljon isommat kuin Suomessa, niin se, että sä vaikka lähdet köyhästä perheestä, ei tarkoita, että susta ei voi tulla Eminemiä. Se on mahdollinen maailma. Se on sellainen asia, mitä voi tapahtua, mutta se on vain erittäin äärimmäisen epätodennäköistä verrattuna joku, joka tulee sitten paremmasta perheestä. Eli se yhteiskunnan systeemi, missä sä olet ja pyörit, ei tee sitä, että se absoluuttisesti kieltää sulta jotain, mutta se tekee sen, että sun on todennäköisemmin epäonnistut siinä. Yksi ehkä, mikä tuntuu olevan myös todella vaikea käsite ihmisille, on se, että asiassa on semmoinen juttu kuin tuuri. Sulla on aina tietyn verran onnea tietyissä asioissa. Sä voit olla maailman pätevi, jos... No okei, täälläkin vähän semmoista, että pätevyyskin on osa myös tuuria. Mihin sä synnyt, minkälaiset vanhemmat sulla on, minkälainen genetiikka sulla on, kaikkea tämän tyyppisiä asioita. Voi olla, että sä oot leukemian 14-vuotiaana. Ihan sama, kuinka maailman paras ihminen sä oot silloin, jos sulla on leukemia. Eli... tämmöisiä asioita, jotka vaikuttaa vähän niin kuin kaikkeen ja vaikuttaa siihen, että mitä meistä voi tulla. Toinen myös se, että absoluuttista tahdonvoimaa ei ole, eikä sitä voi käyttää asioihin silleen vaan, että no mä, jos mä tahdon jotain, niin mä saan jotain. Tämä ei pidä paikkaansa ja hyvin lapsellinen ja typerä ihminen, jos näin ajattelee. Mutta samaan aikaan se ei tarkoita myöskään sitä, että sillä ei ole mitään merkitystä. Eli tämä ajattelun vaikeus just siinä, että pystyisi hahmottaa muutenkin kuin vain joko tai asioita. Eli että joku asia absoluuttisesti on jotakin tai sitten ne ei ole jotakin. Siinä on välissä hyvin paljon kaikkea. Okei, ja nyt kun me puhutaan miesten ja naisten palkkaeroista, ylipäätänsä sukupuolten välisistä palkkaeroista, niin nämä on tämmöisiä asioita, mitä esimerkiksi Tilastokeskus Suomessa on. Tämä viimeisin tilasto, tämä kai voi esille valmiiksi, koska tämä vaatii tilastoja. Eli 16.8. viime vuodelta elokuusta, niin yksityisen sektorin kuukausipalkkaisten keskiansiot miehillä 3970 ja naisilla 3150. Mä veikkaan, että tämä on mediaaniarvo. Joo, mediaaniansio. Eli, ja mediaani on siis sitä, että sulla on, jos laitat 50 asiaa, näin niin kuin listaat, niin mikä on siinä keskellä, niin se on mediaani. Ja sitten on, no, on kolme eri keskiarvoa, sitten meillä on se aritmeettinen keskiarvo, eli lasketaan yhteen ja jaetaan niin monta kuin niitä on, ja sitten meillä on moodi, joka on se useimmiten esiintyvä luku. Eli jos mulla on 10 asiaa tässä, ja siellä esiintyy luku 5 vaikka 5 kertaa, niin siitä pystytään päätellä. Mä en itse asiassa muista, että onko moodi suoraan 5 vai ei, koska moodi on semmoinen keskiarvo, mihin mä itse törmään tosi harvoin, että aika monesti kyseessä on joko mediaani, tai itse asiassa melkein aina yleensä on mediaani, jos palkoista puhutaan, se on kaikista järkevin. Syynä on se, että jos sulla olisi aritmeettinen keskiarvo, niin jos me haluttaisiin tietää, että kuinka paljon keskimäärin vaikka Helsingissä ihmiset tienaisi, niin ongelmaksi tulee se, että yksi helvetin rikas tyyppi voi vastaa jotain 1000 tai 10 000 ihmistä, jotka tienaa vähän, niin silloin se vääristää hyvin paljon. Sulla on sellainen kuva, että aha, tää on hirveän, täällä on hyvin paljon tienaavia ihmisiä, vaikka todellisuudessa siellä voi olla vain yksi, joka tienaa tosi hyvin. Eli sen takia käytetään mediaania. Ja totta kai, jos me myös tehtäisiin, tästä melkein menisi vähän tämmöiseksi, niin kuin, että murrataan tilastojen väärinymmärtämismyyttejä, mutta
Tämmöisiähän totta kai voi löytää myös silleen, että on silleen, että me jaettaisiin ihmiset vasen ja oikeinkätisiin. Okei, siinä on ehkä silleen vähän vaikea tehdä järkevää tilastoa, koska meillä on paljon enemmän oikeinkätisiä kuin vasenkätisiä. Mutta samalla tavalla me voidaan ottaa mitä tahansa tämmöisiä piirteitä ja tehdä niistä tilasto. Ja jotkut argumentoita vastaan tällä tavalla, niiltä jää aika tärkeä huomio ehkä siitä, että me nimenomaan mies- ja naissukupuolina, niin sillä annetaan hyvin paljon painoarvoa meidän yhteiskunnassa yleisellä tasolla, jolloin se on ihan merkittävä piirre seurata ja katsoa sitä. Ja mikä tilastokeskuksen rooli on, niin se rooli on se, että tilastokeskus katsoo, että hei, minkälainen kehitys tästä on. Se on semmoista raakaa dataa, mitä voidaan sitten analysoida tarkemmin yhteiskuntatieteilijän toimesta. Ne voi katsoa silleen, että ahaa, okei, meillä on tämmöisiä eroja, mistäköhän nämä erot voisi johtua, ja sitten niitä katsotaan. Me tiedetään hyvin monia asioita, jotka tähän vaikuttaa. Ja näitä voidaan sitten tutkia jopa, siis se tilanne, just tämä, mikä pitäisi hahmottaa yksilöllä tasolla, kokonaistasolla, niin se ei ole niin, että, tai se voi olla niin, mutta se on vähän aika harvinaisempaa Suomessa, että jos sä oot palkannut naisen ja miehen, niin sitten sä päätät, aha, toi on nainen, mä annan sille ihan samasta työstä vähemmän rahaa, näinkin käy. Tätäkin on havaittu tapahtuvan eri paikoissa. Tai myös semmoista, että miehellä, jolla on paljon vähemmän kokemusta ja ylipäätänsä periaatteessa osaamista, niin pystyy saamaan helpommin enemmän palkkaa. Ja yksilötarinana voi olla, että on joku nainen, joka saa vähemmällä osaamisella, vähemmällä työkokemuksella enemmän palkkaa kuin mies. Tämä ei ole mikään mahdoton asia. Nyt tullaan niin yksinkertaisen asian, kun pitää miettiä kokonaisuuksia ja pitää miettiä yksilötarinoita. Silloin kun meillä on hyvin monta yksilötarinaa, niin sitten niillä on hyvin vahva tendenssi mennä tiettyyn suuntaan. Musta tuntuu, että tässä kaikista vaikein asia ihmiselle on hahmottaa se. Nämä on tämmöisiä asioita, että meidän, jos me ei lueta näistä asioista, jos me ei selvitetä näitä asioita, niin me ei oikeasti osata hahmottaa näitä. Meidän on vaikea ymmärtää suuria lukuja, meidän on vaikea ymmärtää kokonaisuutta. Me palataan hyvin nopeasti johonkin anekdootteihin. Tämä huomaa ihmisille, jotka ei selkeästi kykene hahmottamaan tätä asiaa. Ne alkaa puhua siitä, joo, no mulla oli semmoinen, kun Laura yksi, niin silloin oli semmoinen tapaus, että kävi näin ja näin ja näin. Sitten mä silleen, että mua vittu vähempää kiinnostaa Lauran tapaus, mua kiinnostaa tilasto. Tilastot ja tutkimukset, jotka pohjautuu tilastoihin, ei johonkin hassuihin tarinaan, mitä on kuullut kahvipöydässä. Eli näitä syitä on ihan oikeasti semmoinen suorakin seksismi. Mutta sitten sen lisäksi on vähän laajemman kuvajuttu, eli just tämä, että mihin töihin naiset menee ja mihin minkälaisen koulutuksen naiset hankkii. Ja nyt tämä jotenkin keskustelu on vähän hassua, siis ensinnäkin ihmiset puhuu jotenkin siitä, että palkkaero on myytti. Tämä on ihan vitun tyhmä väitös, silleen se ei ole yksinkertaisesti niin. Objektiivinen fakta on, että se on olemassa. Nyt se, mistä keskustellaan, on siis se, että onko sillä mitään väliä. Onko sillä mitään merkitystä. Ja nämä menee hyvin paljon sekaisin. Eli kaikkien pitäisi pystyä myöntämään yksinkertainen objektiivinen fakta, että Suomen tilastokeskus on tilastoinut, että yksityisellä sektorilla on näin. Mä en itse asiassa tiedä, mikä on julkinen sektori. Mä otin tämän yksityisen sektorin. Se nyt on oleellisempi tässä. Mutta asia on näin. Ja nytten sitten siitä keskustelusta. Okei, erikseen voi olla se, että joku, jolla on ymmärrystä tilastotieteestä, katsoo näitä asioita, huomaa, että tämä on muuten huonosti tutkittu tai pitäisi tehdä jotain muita tämmöisiä. Tämmöistä voi tietenkin keskustella. Harvemmin kenelläkään on osaamista keskustella niitä, mitä mä oon kuullut aiheesta. Niin siirrytään siihen, että mitä tälle pitäisi tehdä, tai miten tätä pitäisi tutkia, tai miten tätä pitäisi tätä ongelmaa avata. Tai onko se ongelma? Siinä on se meidän kysymys, avoin kysymys siitä. Onko tämä minkäännäköinen ongelma? Ja joidenkin mielestä ei ole. Koska kyseessä ei ole se, että on suoraa seksismiä. On tämmöinen tilanne, että naiset nyt ajautuu semmoisille aloille, kuten vaikkapa terveydenhoidon piiriin. Ja nimenomaan siis puhutaan sitten niin kuin lähihoitajista, tämän tyyppisistä. Ja sinne ajautuu paljon vahvemman naisia, ja se ei ole mikään parhaiten palkattu ala. Tai ylipäätänsä sosiaalisella alalla ja tämmöistä. Niin tässä voidaan tulla sitten siihen, voidaan päätellä, että no, ne menee huonommin palkkaisiin duuniin, tässä se on. Ei, ihan sama, ei kiinnosta. Tai sitten, no oikeastaan toi on ehkä se, mitä mä en eniten kuulu.
Mutta sitten kun me katsotaan laajasti yhteiskuntana sitä, niin meillä herää kysymys siitä, että miksi näin pitäisi käydä tai miksi näin pitäisi tapahtua. Pitäisikö sukupuolen olla se kaikista merkittävin asia, mikä määrittää sitä, että minkälaiseen työhön sä meet? Ja onko yhteiskunnallisessa rakenteessa politiikassa jotain, jonka takia näitä palkkoja ei pyritä nostamaan? Itse asiassa tuli muuten mieleen tuosta äskeisestä, kun puhuin noista sosiaali- ja hoiva-alaisista muista, niin tämä on vielä jopa yksityissektori, eikä julkisen sektorin. Eli totta kai on yksityissairaaloita muita, mutta ne on huomattavasti vähemmän kuin mitä julkisen sektorin sairaaloita ja muita on. Joka tapauksessa. Niin semmoinen kysymys herää yhteiskunnallisena asiana. Ja nyt ihmiset ja henkilöt, jotka ovat usein sellaisia, että he pitävät kiinni perinteisistä sukupuolirooleista, niin he eivät näe tässä yllättäen mitään ongelmia. Eli he ideologisesti pystyvät hyväksymään tämän tilanteen. Sitten taas on ihmisiä, joiden ideologian ei mene tämmöinen vahva sukupuoliroolitus, joiden mielestä ihmisiä ei pitäisi vahvasti sukupuoliroolittaa. Ja heidän vastauksensa sitten, että tälle asialle pitäisi tehdä jotain. Meidän pitää miettiä keinoja, joilla me saadaan teknillisellä koulutukseen enemmän muun sukupuolisia kuin mitä siellä tällä hetkellä on, ja tämmöisiä ratkaisuja. Ja sitten se, että onko tämä tasa-arvokysymys. Ja tässä on nyt hyvin paljon, tämä on hyvin poliittinen aihe yllättäen, ja tämä on se juttu, että minkä takia tämmöisestä asioista ei voi puhua mitenkään täysin neutraalisti. Mä nyt tietyllä tavalla esittelen nämä hyvin tässä, niin kuin täällä on tämmöistä ja täällä on tämmöistä. Mun näkemys on vahvasti se, että tämä on tasa-arvo-ongelma ja tähän pitää saada jotain muutosta aikaiseksi, koska mä en näe syytä vahvoille sukupuolirooleille ja että niitä pitää väkisin pönkittää. Ja mä koen hyvänä asiana, että meillä ei ole tämmöisiä keinotekoisia rajoitteita. Ja myöskään, että meillä ei ole yhteiskunnassa painosteta ja lisätä sitä. Ja sit mitä ne asiat on, niin on tietenkin se, että koska meillä on tietynlainen kulttuuri, eli me ei voida ihan ehkä suoranaisesti vaan tehdä lakeja alas, että no niin, nyt teidän pitää olla pönkittämättä sukupuolirooleja, ei tietenkään. Ne yleiset keinot, mistä on puhuttu sit ihan suorina poliittisena keinoina, asioina, mitä me voidaan vaikuttaa tulevaisuuden maailmaan, on vaikkapa positiivinen syrjintä, on se, että tehdään kouluihin tiettyjä miksi mulla katsotaan tämmöinen sana päästä? No mä sanon ryhmiä, mutta siis silloin joku oikein järkevämpikin sana. Tämän verran pitää olla, että pääsee. Tai se pääsee niinku helpommin sitten sisään, jos kuuluu tähän ryhmään tyyppisiä asioita. Ja toisin kuin luullaan, se mitä vastapuoli tykkää paljon tehdä on tehdä kaikki jostain yhdestä keskustelusta täysin idioottimaista ja saada se näyttämään siltä, koska ei ole oikeasti tutustunut siihen millään tavalla. Mutta niin sanotusti äärivasemmisto kulttuurimarksisti piireissä, niin ihan oikeasti on keskusteltu siitä, että positiivinen syrjintä ei ole järkevä keino. Tai että ei ole järkevä kiintiössä sana. Nyt se vasta tuli mieleen. Että ei ole järkevä tehdä näin. Siitä käydään ihan vakavaa keskustelua, mutta jos on pää perseessä, niin sitä keskustelua ei näy. Pyöri, jos on rajat kiinni ryhmissä, niin sitä ei näe yllättäen. Mä otin nyt rajat kiinni ryhmään, koska siellä nyt, niin. Nämä on paljon hauskaa keskustelua. Tämä on vaikka ylilaura. Mä en taas ennenkin nyt tähän, niin ihmiset tykkää. Mutta sitten tietenkin on tämmöisiä asioitakin, että puhutaan vaikka johtajista. Puhutaan johtoasemista. Se on ihan oma poikkitieteellinen alansa. Siihen kouluttautuu ihmisiä johtajiksi. Ja meillä on hyvin erilaisia ympäristöjä, missä yritykset ja muut toimii. Meillä on hyvin paljon erilaista johtamista. Meillä on esimerkiksi luovaa johtamista. Sellaista, missä on hyvin pieni tiimi, jossa sen pomon tehtävä on mahdollisimman paljon luoda ympäristöä niin kokouksissa kuin missä tahansa muussa ja kannustaa ja sparrata ideoita. Sitten meillä voi olla sellaista johtajuutta, missä ei oikeastaan ole mitään luovaa toimintaa, on hyvin logistista toimintaa, joten asia nyt vaan pitää mennä näin täältä tähän. Ja silloin johtamistaitoihin liittyy se, että hei, pystyy antaa todella selkeitä käskyjä
joita ei ymmärrä erityisen väärin ja pystyy pitämään sen homman kasassa, jolloin tarvii vielä enemmän semmoista auktoriteettimäistä johtajuutta. Luovassa johtajuudessa auktoriteettimäinen johtajuus on haitta. Siitä on haittaa. Siis tietysti tilanteesta pitää olla, mutta suurimmaksi osaksi siitä on haittaa sen tyyppisestä johtamisesta, jolloin se tulee huono johtaja. Ja kun meillä on näitä eri johtajuuden rooleja, niin näitä haittaa myös tämmöiset erityiset sukupuoliroolit ja myös se, että ne on keinotekoisia sillä tavalla, että kun me mietitään vaikka johtajasanaa, meillä varmasti tulee hyvin paljon mielikuvia heti jostain jonkunnäköistä miehestä, mutta sitten samaan aikaan mietitään vaikka Angela Merkeliä, mietitään muutenkin vahvempia, vahvoja naisihmisiä tai muuta. Mutta niissäkin on se, että koska yhteiskunta haluaa nähdä niin tietyllä tavalla jotkut johtajat, niin silloinkin kun nainen asettuu johtaja-asemaan, niin sen pitää ottaa hirveän paljon maneereita, mitä koetaan myös miesjohtajilta. Eli tietyllä tavalla pitää muovata itseään siihen kyseiseen muottiin. Mutta tässä mä tarkoitan myös sitä, että meillä on yhteiskunnassa vaaditaan enemmän naiselta, että se voidaan hyväksyä johtajana, vaikka sillä olisi kaikki osaaminen ja taito toteuttaa se. Ja nämä on juuri näitä todennäköisiksi. Nämä on näitä laajalla kokonaiskuvalla olevia asioita. Ne on sitä, että 100 naista yrittää johtajaksi, 100 miestä yrittää johtajaksi, niin joka ikisessä tilanteessa, kun systeemi suosii tietyllä tavalla tietynlaisia ihmisiä, niin siellä on enemmän sitten miehiä. Meillä on muitakin yhteiskuntia, missä esimerkiksi Kiinassa on hyvin paljon pitkät ihmiset on semmoisia, että niitä arvostetaan ja ne koetaan johtajina ja ne koetaan semmoisia. Muutenkin siellä on paljon enemmän painotusarvoa sillä, että joku on pitkä, että sitä ihaillaan ja se on semmoinen, että tämä on menestyvä ihminen ja muuta. Jolloin siellä on sillä, että sitten 100 pitkää ihmistä pääsee niin kuin vaikka 80, voi olla jopa näinkin suuri prosentti pääsee ja 100 lyhyempää ihmistä ei ja niillä olisi samantyyppiset kokemukset ja taitotasot. Tämä on sitä yhteiskuntaa laajalla kuvalla, ja tämä on sitä, milloin tehdään järkevää politiikkaa. Ongelma nyt on politiikassa se, mä en itse halua mitään teknokratiaa, jossa meillä olisi pelkästään tutkijoiden ylivalta kaikesta, ja ikään kuin kaikki politiikka olisi poistettu. Mutta sitten meillä on hirveän paljon poliitikkoja, jotka ei tahdo ymmärtää tämmöisiä asioita. Ne ei tahdo ymmärtää sitä, että miten yhteiskunnassa tehdään muutoksia tiettyyn suuntaan ja mikä on ero yksilötarinalle, mikä on ero kokonaiskuvalla ja millä tavalla tilastoja käytetään ja miten niitä tulkitaan tyyppisesti. Ja mä muuten voin linkkaa tämän tilastokeskuksen tekemän artikkelin aiheesta tonne alas linkkinä. Mut mä en itse sinällään tiedä, että tämä on niin kuin vähän hassu keskustelu. Mä en itse tiedä, että miten tätä oikeastaan pitäisi edes käydä tiettyjen ihmisten kanssa. Siitä on jo paljon keskustelua yhteiskuntatieteellisellä tasolla siitä, että mistä se johtuu, mitä sille voisi tehdä muuta. Poliittisella tasolla siitä ei oikein pysty olemaan mitään järkevää keskustelua, koska siitä ei osata keskustella. Ja sitten tietenkin kansalaisten piirissä se on asia, jota ei ymmärretä. tässä on vähän sitten silleen... Mutta tietenkin tarvitaan sitten ihmisiä, jotka pyrkii selkeyttää tätä, pyrkii selittämään tätä. Ei mulla ole semmoista näkemystä, että meillä on jotain ihmisiä, jotka vaan pitää tämmöisen omana tietona, ja jos me yritetään jotenkin hivuttaa niitä eteenpäin ilman, että muut ihmiset ymmärtäisivät. Me tarvitaan myös semmoista, että me saadaan tiedettä enemmän ymmärrettävämpään muotoon, saadaan tilastoja enemmän ymmärrettävämpään muotoon ja kaikkea tätä. Joka on itsestäänkin videon pointti. Mutta siinä on hyvin paljon semmoista, joka on vaan väsyttävää ja se on vähän niin kuin päänhakkaamista seinään. Aika lailla kirjaimellisesti. Ja mä tiedän, että munkin kanavalla on ihmisiä, jotka katsoo mun videoita ja ei hyväksy tätä. Ja tämmönen video voi olla hyvin ärsyttävä jos sen takia, koska ei vaan pysty hyväksyä ja ymmärtää sitä. Ja siis semmoisia ihmisiä, jotka myös ymmärtää tilasta. Ne, jos mä linkkaan tän, niin ne osaa lukea sen ja ne ymmärtää, mitä siinä sanotaan. Mutta sittenhän siinä tuleekin se ideologinen ero. Siinä tulee poliittinen ero siinä ja maailmankuvallinen ero ja kaikkea tämän tyyppisiä asioita. Et ei meillä ole tietenkään kauheasti keskusteltavaa, jos se on sun mielestä ok, sua ei kiinnosta se. Se on ihan sama. Ei ole väliä.
Ja siis samalla tavalla tämmöiset ihmiset varmasti kyllä voisi kiinnostaa se, että kyllä meilläkin on jonkunnäköinen käsitys siitä, että jos on ihan suoraa semmoista työpaikalla, että työnantaja sanoo, että aha, toi nainen, no mä otan 20% pois sen palkasta, niin kyllä varmasti meillä aika monella, jotka tämmöisenkin muuten hyväksyisi eroavaisuudet sukupuolten mediaaniansioissa, niin ei hyväksyisi tämmöistä tietenkään. Mutta tämä on taas yksilökeissi. Tämä on tämmöinen yksittäinen tapaus, mitä tapahtuu. Ja sitten laajalla kuvalla se voi olla laajakin asia, mikä tapahtuu. Mutta sitten kaikki, jotka ei ole niinku tämmöistä ihan suoraa asiaa, ihan suoraa syrjintää, niin niitä ei sitten oikein haluta huomioida, koska ne on liian monimutkaisia ajatuksia, ne on liian monimutkaisia ongelmia. On liian monimutkaista puhua siitä, että mitä me voidaan enemmän saada sukupuolta vähemmän merkittäväksi tekijäksi siinä, miten ihminen on kouluttautunut. Tuo on aika monimutkainen ongelma ja se ei ole mikään helppo vastaus siihen, miten se saavutetaan. Eikä se ole myös helppo tajuta, että miksi se on ongelma. Ja mikä mun vastaus siihen, mikä sen ongelma, niin on tietenkin se, että mun mielestä sukupuolen ei pidä määrittää sitä, että miksi sä kouluttaudut. Sen ei pidä olla selkeä johonkin suuntaan työntävä tekijä. Taas kerran ei se tarkoita sitä, että joku absoluuttisesti estää sua, mutta se tarkoittaa, että jos 100 ihmistä tekee tiettyä asiaa, niin hirveän suuri enemmistö päätyy tekemään tiettyä asiaa, koska sitä painostusta on olemassa, koska sitä työntöä tiettyyn suuntaan on olemassa. Ja myöskään nämä asiat ei ole, mä vielä paasan tähän loppuun vielä jonkun verran, mutta siis myöskään nämä asiat ei ole semmoiset, että me voidaan vaan ottaa joku yksi asia olla sillä, että okei, jos tämä ratkaistaan, niin kaikki on ratkaistu. Eli tähänkin asiaan, jos puhutaan sukupuolirooleista, niin siinä on hirveä määrä erilaisia asioita, jotka niihin vaikuttaa. Ei ole mitään yhtä asiaa, mikä voi vaan pelastaa kaiken. Esimerkkinä jotkut haluaa nähdä vaikkapa tämän keskustelun siitä, että miten lapsia saataisiin enemmän liikkumaan. Silleen, että he kielletään pelaaminen tyyli, sitten kaikki on kunnossa, kaikki yhtäkkiä liikkuu enemmän ja mikään ei ole ongelma. Ja sitten ei edes mitenkään perustella sitä, että miten nimenomaan se pelaaminen on ongelma, että olisiko se jotain muutakin. Vaan se on semmoinen helppo asia, mihin voi tarttua ja sitten voi sanoa, että okei, pelaaminen on ongelma. Koska jos joku pelaa, niin sehän tarkoittaa, että se istuu ja sehän istuu monta tuntia, eli se on huono asia. Sitten samaan aikaan miettii, no mitä se joku kekee kirjaa ja istuu monta tuntia ja katsoo TV:tä, tai istuu vaikka ostarilla kavereiden kanssa ja istuu siinä monta tuntia ja puhuu paskaa. Niin kuin tämä menee aina mun mielestä siihen samaan aiheeseen, missä mä puhun monta kertaa. Ihmiset on laiskoja ajattelemaan, ja kun on laiska ajattelemaan, niin haluaa tarttua mahdollisimman helppoihin asioihin ja jatkaa siitä. Sitten on ihmisiä, jotka puhuu paljon asioista, ja ne puhuu, ja ne puhuu, ja ne tekee videoita aiheesta, ja kaikkea tämän tyyppistä. Ne voi silti olla laiskoja ajattelemaan. Ne ei jaksa ottaa sitä tiettyä askelta eteenpäin. Ne tykkää olla siinä omassa semmoisessa, wow, mä oon tätä mieltä. Mä voin helposti vaan mutuilla kaikki vastaukset, wow, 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 tyyppisesti. En tiedä, että olisiko kaksi sellaista henkilöä, jotka tykkää sitä hyvin paljon tehdä. Joo, ei tästä sen enempää. Eli jos puhutaan palkkaeroista, niin sun pitää mun kerran hyväksyä, että näin on. Mutta sitten kun puhutaan siitä, että miten sä haluat suhtautua siihen, niin se on ihan eri keskustelu. Ja siitä voi keskustella vaikka itsensä kanssa monta tuntia. Tai jopa muiden kanssa, jos siltä tuntuu.